ja edellisvuosien voittajat samalle riville. Siinä kuvissa Erik Resel. Pikaluistelu, pyöräily, siinä taustat, pikaluistelu sen. Sarjan. Pitää halussaan mäkiedetystä alkuerissä aika 1.47. Ensimmäinen vaikuttaja lähtö liikkeelle. Myös Jonne Koski Red Bull-urheilijoista on mukana tässä lähdössä ja kovaa lähtee Resel liikkeelle. Siinä tullaan sitä tahtia, mitä pitää tänään voittaja pystyä sen verran kovassa kunnossa. Ja ennakkotiedot kertovat, että Resel on tätä kilpailua varten harjoitellut tämän kesän äärimmäisen kovalla tahdilla. Ainakin sosiaalisen median tilinsä perusteella. Instagramissa miestä voi seurata ja aika aktiivisesti omasta harjoittelustaan videoita ja kuvia latailee. Ja aika pimennossahan tai salassa ehkä yritti Resel pitää osallistumistaan tämänvuotiseen juhlakilpailuun. Vasta eilen oli norjalainen laittanut niin sanotusti nimen paperiin. Pitää paikkansa, ja kun tätä ennakkoon uumoiltiin, että onko Resel se ainoa, joka pystyy tämän koko mäen kapuamaan ilman nelivetoa, niin ainakaan alkuerässä siltä ei näytä. Neliveto on myös mäkiennätyksen haltijan tahti, mutta kuten nähdään, niin reisistä löytyy painetta. Kädet kulkevat hyvin tasaisella tahdilla mukana. Minuutin verran on kuljettu ja vielä on semmoinen 75 metriä matkaa tuonne maaliviivalle, rauhalliseen tahtiin, ehkä hieman säästelleenkin, mutta ylhäisessä yksinäisyydessään norjalainen saa taivaltaa, katselee vähän taakse, että pieni rytmimuutos tähän verkon jälkeen vielä saadaan. Alle 10 sekuntia matkaa mäkiennätykseen, alle 2 minuutin alijus tulee varmasti. Meneekö 1.47 rikki? Ei ihan mene, mutta 1.49. Siitä kello pois päältä ja eipä paljon edes puhalla, joten kyllä siinä yksi päivän suurimpia suosikkeja näyttää tasonsa. No kyllä sieltä pieni puhallus sentään saa. Nelituntinen setti lopulta huipettuu. Siinä etualalla Erik Resel. 3, 2, 1 ja sitten mennään. Erik Resel ottaa heti alkumetreillä kärkipaikan numerolla 1351. Vahvasti vaikuttaa siltä, että ilman kaatumisia mennään tämä ensimmäinen osuus. Ei suurempia haavereita ja Resel jopa tässä pimeässä iltakuvassa näkee, että reisistä löytyy painetta ja vielä ei tarvita nelivetoa, 2 jalalla mennään, mutta haastajat aivan siinä kintereillä ja nyt lähtee sitten Reselin veto. Nelijalkaa kuten tietysti pikaluistelijalla täytyykin. 27-vuotias Trondheimin supermies alkaa tässä tekemään jonkinnäköistä eroa muihin, mutta ei siellä taustalla kukaan vielä ole luovuttanut. Myös Joni Palin hyvin siellä kärjen tuntumassa mukana. Jossain joukon keskellä 1370 numerolla. Viime vuoden voittaja Joni Palin kyseessä siis. Minuutti kohta mentynä ja jo yli 200 metriä matkaa taitettuna. Erik Resel vetää joukkoa eteenpäin. Resel totesi alkuerä haastattelun yhteydessä, että ei tänään ole kuin yksi tavoite ja se on tietysti Puusiassa 2 vuoden takainen kulta ja mikäli jalkaa on yhtään lennossa, niin mäkiennätystä lähdetään havittelemaan. 150 metriä kohta enää matkaa maaliin ja eroa on syntynyt jo semmoinen 20-25 metriä, joten kyllä Resel tässä taitaa olla sitten lopulta omaa luokkaansa, kuten ehkä vähän ennustettiinkin. Näin on alle 150 metriä matkaa maaliin. Erik Resel johti edellisellä väliottoaikapisteellä 3 sekunnilla. Jaakko Hautamäki oli toinen, Tino Kuortti 3, Jonne Koski Red Bull-urheilija 4, Joni Pali viime vuoden voittaja oli 7. Erik Resel vilkaisee nyt ensimmäisen kerran taakseen ja havaitsee sen, että hänellä ei haastajia siinä ihan iskuetäisyydellä ole. 2.47. Anteeksi, 2.54 on tuo Erik Reselin mäkiennätys 2 vuoden takaa. Siihen aikaan on matkaa 54 sekuntia, kun matkaa maaliin on alle 100 metriä. Reselil näyttää tuo ensimmäinen 25 metriä laskurinteestä olevan vähän semmoista sunnuntai-hölkkäilyä, sen jälkeen vähän käsillä tukea ja reisistä painetta. Ei tarvita vielä käsiä tähän. Eroa on sen verran, että nyt siellä seuraavat urheilijat myöskin tuossa laskurinteessä ovat, mutta vielä ei niitä kuvia saada. Reselillä erittäin vakuuttava tahti. Nyt alkaa sitten pikkuhiljaa näkyä myös muita ja ne
Samaan aikaan norjalainen kääntää myös kädet mukaan ja tasaisella jyskytyksellä edetään kohta enää 25 metriä matkaa ja sen jälkeen Resel kruunataan Lahden Suurmäen kuninkaaksi. 25 metriä, vielä 10 sekuntia matkaa tuohon mäkiennätykseen. 2.54. Saako Erik Resel paiskattua kätensä päälle? Tulee, mutta komea aika silti. Saadaanko 3 minuutin alitus? Ei aivan saada, mutta Erik Resel on ylivoimainen mestari miesten A-finaalissa. Sitten käydään kovaa taistelua seuraavista sijoituksista. Jaakko taistelussa mukana. Joni Palin oli myös 5 joukossa. Erik Resel juhlii voittoa. Erittäin vakuuttavalla suorituksella. Ja Vähän tässä kuten nähdään ennakoitiin. hopea taistelua. Kumpi tämän hopean sijaan lopulta vie, se menee aivan senttipeliksi suurin piirtein samaan aikaan päästään kädet lyömään sieltä puumin päälle. Mitalistit ovat selvillä. Erik Resel, Joni Palin. Erik Resel, Return of the King. What thoughts? I'm very happy, of course. I came here to win, and so I did. So I just have to be happy, happy with today's race, of course. Like Kesa said, you came, you saw, you conquer. Yeah, something like that. Congratulations once again. Off the Red Bull 400. I had the best coaching tips, I can only say. Congrats, you were amazing. Thank you. You too. Are you happy? Yeah, sure. We're doing it again.